Tuossa edellä kuulimme kuoromusiikkia hymni Suomelle, sen niminen kappale. Joo, sen esitti Mät Suomen laulu niminen kuoro. Hienoja kuoroesityksiä, mulla on monta levyä niistä. Joo, ja nyt tämä laitetaan sitten, kasataan tämä video, ja tämän musiikkiin jälkeen niin sitten alkaa se turinatuokio. Joo, se on lähes täysin pilvessä. 19 pykälää on 0 yläpuolella celsiukset. Tuossa aikaisemmin aamusta sateeli. Ja kylläkään se kohtakin sattaa, joo. Sitten semmoinen juttu, kun tämä. Villitys on nyt menossa ollut muutaman kuukauden sillä härpäkkeellä, kun ne kulukouluun nuoriso ja vähän vanhemmatkin, niin siis se härpäke on, ei se mikään potkulauta ole, koska siinä ei tarvitse potkia. Se on vaan pelkkä semmoinen akkuvirralla toimiva tekninen laite. Illalla niitä tuossa meni sitten pari neitokasta, viehättävää nuorta neitokasta. Otti hyvin tälläin vanhan käppänän silmään, vartalot oli sorjat ynnä muut. Joo. Ne parinkin otteeseen tuossa seilasivat ja hyvin ryhdikkäänä seisovat sen astinlaudan päällä. Kyllä niillä pääsee lujaa, jumalauta. Kyllä minä sanoin, että joo. Mutta ei siinä tule mitään jalakojen lihaksiinkaan mitään potkua, mutta kun seisoo vaan ja antaa mennä. Tekniikka hoitaa lopun. Mutta sitten on toinen juttu semmoinen, että nämä nuoremmat pojat, kollit ja tytöt, niin ne ajaa niillä tavallisella potkulaudoilla. Minä oikein katsoin yhtenäkin päivänä, kun nuori poika paineli ylämäkeä tuossa Ilmarisen striitillä, että se teki töitä ja lihakset vahvistuu sillä keinoin. Niillä on kaikilla sitten kypärä näillä ilman moottoria kulkevilla laitteilla ajavilla. Joo, kyllä minä sanoin, että se oli yksi semmoinen humpukin homma tuo, kun se otettiin tuommoinen
akkuvirralla kulkeva härpäke. Ja kuten sanoin, niin siinä ei ole mitään tekemistä potkulaudan kanssa. Joo. Ja kuten olemme mediasta lukeneet, niin ongelmia on ollut ja onnettomuuksia. Mutta nämä, niin kuin sanoin tuossa aiemmin, nämä tavalliset poijankossit, kun ne menee potkii sitä ja kypärät päässä, niin täytyy antaa pointsit. Ne saa siinä niin kuin tulevaisuutta ajatellen lihaskuntoa, kun potkitaan oikein kovasti ylämäkkeenkin. Niin. Joo, se on tämmöistä, joo, kyllä. Oho. En tiedä, mitä se niin kuin söisi. Jaa, on mulla tuolla lohikeitto. Joo. Että semmoinen juttu. Pistetään tämä tuonne johonkin huuhaa videoon tämä ääniraita sitten. Joo. Kyllä. Täytyy sanoa, että ne on kyllä tyylikkäästi seisovat sen lavetin päällä siinä akkukoneella, kun ne meni ne viehättävät nuoret neidot. Ai ai ai, oi oi sentään. Mutta siitä minulle tuli sitten mieleen, että hyvä tytöt, että teille ei tarvitse kasva nuo lihasmassa, kun ne tuollaisella härpäkkeellä kulukkevat. Mutta toisaaltahan se nyt voi kompensoitua sitten, kun kylmät ilmat tulee ja talvia, niin eihän niillä talvella kyllä ajella. Joo. Ja silloinhan se tulee, niin kuin, tulee sitten, kun joutuvat kävelemään. Niin sitten saa sitä palautetta sillä lihasvoimiinsa. Mutta pelkällä tuolla sähköavustaisella härpäkkeellä, niin ei sillä kunto nouse. Toisaalta se on kyllä hienon näköistä illalla, kun tikkusuorana neitokaiset seisovat siinä lankun päällä ja moottori antoi meille eteenpäin. Vauhtia oli kauheasti. Mutta niillä ei ollut kypärää. Joo. Semmoisella vauhdilla, kun ne kaatuukin tuossa Ilmarisen striitillä, niin siinä rupeaa naurottu, kun nuo ilman kypärää sattuu ajelemaan. Jaha, se onkin sitten tässä. Katsotaan sitten joskus taas. Joo, näkemiin.